No niin, hyvää iltaa vaan, tai päivää, iltaa. Kello on 17.41. Jokainen siitä voi sitten tulkitsee sen illaksi tai päiväksi tai aamuksi. Se on ihan jokaisen oma valintansa, mutta joo, kyllä. Tervetuloa tänne pelailun pari. New factors regarding Sherlock Holmes. New revelations regarding the true nature of the famous detective Sherlock Holmes have reached our editorial staff. Your humble servant, always seeking the truth, has been able to initiate contact with someone linked to the Bruce Partington plans. Case of several years ago. This person is none other than the brother of the unfortunate Arthur Cadogan West, murdered during that terrible affair. The revelation made by this gentleman are astonishing. Desiring at all costs to realize the truth regarding his brother's death, uncovered certain implication of Sherlock Holmes in the disappearance of the submarine's plans. Pitäisikö mun näitä vähän niinku... How dreadful. Vitsi, olisiko mun pitänyt jaksaa lukea toi kokonaan? A fountain pen, just like the rat killers. Totta. Today that dangerous Sama maniac kynä. is free. And what's more, it is Holmes's fault. That inquiry at Westgate was a total failure. Tää on vähän ikävän. Mun mielestä vähän ei sovi ehkä mun mielestä nyt tämänhetkinen tää... Kun tää on jotenkin tosi kärkäs nyt Holmesia kohtaan. Eikö se... Holmeshan on koko ajan ollut vähän semmonen tyyppi, että se ei kerro hirveästi mitä se pohtii, mutta silti se saa aina ratkaistua kaikki asiat. Ja Watson on ollut aina silleen, voi vitsi, Holmes on hyvä tyyppi. Mutta nyt yhtäkkiä jotenkin siis, vaikka Holmes on toiminut ihan samalla kuin ennenkin, toki tossa on epäilyttäviä asioita, niin silti jotenkin vähän mun mielestä tuntuu tyhmältä, että Watson on jotenkin näin se jotenkin niin kärjistyneesti ajattelee nyt Holmesista. The paper Holmes used to wrap that mysterious package that he left at the judge's house just a few minutes before the explosion. No niinpä. Sitä mä pohdiskelinkin, mennäs. Onks täällä jotain? Hei, täällä on Toby. Aha, Toby, who knows where Holmes is. Oppiumpiippo. Kurtz's pipe. So, Holmes took it with him. I wonder if he would have fired at those fiends in the opium den. A few days ago, such doubts would never have crossed my mind, but today I find myself asking if he could have killed in cold blood. Tää on jotenkin niin hämmentävää tää Watsonin. Tää on jotenkin vähän silleen kömpelö. Tää tarina tavallaan. Vähän kömpelöä, että Watson epäilee Holmesita. Ylipäätänsä, no tää, mä oon koko... No, I don't want to go to bed yet. I must wait for her. Tää on jotenkin silleen... No, ei mun mielestä... Locked. These events have shattered my nerves. I should sleep for a few hours. Or at least... No, just se oli silleen, että en mä kyllä jaksa nukkua. Nyt se onkin silleen, että nukutaan nyt sitten. Doctor! There you are. I was poisoned. By who? Ah, you know him very well. Such a clever man. Voiko se olla? Brilliant Ei mind, se oo but so Holmes. evil. He has hurt so many of us. Who are you talking about? Holmes? So hot. Flames. The heat is unbearable. Water, I beg you. Where is he, that devil? One day he will have to answer to a higher power. Oh, I need air. I need water. Ease my pain. Who did this to you? Ah! Dr. Watson! Is that Lucy?
Lucy, you are wounded. I can't find my children, Doctor. Find them for me. But I beg you, keep them away from Mr. Holmes. Lucy, no. Why do you say that? Let me help you. You are so kind. Tää uni johtuu siitä, että Watson syyllistää You can still save. Holmesia tosta onnettomuudesta. I know you were in there. Holmes, open this door immediately. I think that I would rather not. Tell me the truth, Holmes. I need to know. You have no right to keep the truth from me. Tell me. I am sorry, Watson. Open this door, or I will break it down. Do what you like. The door is not locked. What are you doing? No, Holmes! No, it is impossible. Jep. Mut se kyllä syyllistää selkeästi Holmesia, kun se näkee tommosia painajaisia. What's going on? Police! Yes, just Open. one moment, I'm coming. Koht Watsonia syytetään. Tai oikeastaan Holmesia varmaan. Dr. Watson, is Mr. Holmes here? Inspector Baines, what? Is he here or not? No, I do not believe so. Open the door, quickly. You're gonna have to come with me, Doctor. We have a lot of questions to ask you about your relationship with Sherlock Holmes, and also regarding your movements early yesterday evening. It's empty, Inspector. Get dressed. We're leaving in 2 minutes. Yes, I'm coming. Aika I'll do kiireinen all I mies. can to help you. I would also like to find the answers to some of my own questions. Sergeant, I'd like you to stay here with some of your men and search the place from top to bottom. If there is one clue here that will lead me to him, then I want you to find it. Doctor, Oi voi. you must understand that I am sorry about this situation, but if, as we believe, Holmes is a murderer, I won't hesitate to arrest him. What did you say? A murderer? You heard me, Doctor. The Bishop's murderers informed us that they were following orders from Sherlock Holmes. Aika erikoista. Mut ihan kuin jos jotkut rikolliset sanoo jollekin poliisille, Baines että and his men have ransacked the place during my interrogation at Scotland Yard. I would never have imagined that I should be put through such an ordeal. I have always fought on the side of justice, but to be interrogated for hours like a common criminal, having to proclaim my innocence over and over again. Baines is convinced that Holmes is guilty, but who can blame him? Everything seems to point to him. jep, I had thought that the worst was behind me, but here I am, as a suspected accomplice. All I need to do is to find Holmes, and when I find him, I'll decide. I'm going to search the flat. Perhaps Baines overlooked some clues. aika erikoista. Mitäköhän mä olin tossa sanomassa, kun toi keskeytti, mut en mä oikein muista enää. Tää on aika mielenkiintoinen tilanne nyt. Ja sitten tavallaan Watson on nyt jotenkin palannut takas Watsoniksi. Sillä on vähän usko nyt Holmesia kohtaan. Ainakin mä sain tosta puheesta kumminkin selville, että ei se kumminkaan ihan täysin usko niinku Holmesin syyllisyyttä. This disguise evidently belongs to Holmes. This disguise evidently belongs to Holmes. No, Loyal. This disguise kaikki vaan kuuluu sillä äijällä. This disguise. This disguise. This disguise evidently belongs to Holmes. Pitäis mun tehdä niille jotain? Miksi täällä on... Tutkitaan vielä. What a smell! It reeks of tobacco. Aha. Täällä on vedetty röökiä sisällä. Mennään tonne. Holmes's tobacco. A hole. There must be a false bottom. I need something thin to prise it up. Onks mulla mitään? Mulla ei taida oo. Ei tossa. A hole. A hole.
Noni. Holmes's Victoria Cross. A photo of Irene Adler, the woman, according to Holmes. Okei, toi on niinku the nainen. Ei mikään pelkkä nainen, vaan the nainen. A letter addressed to Zachariah Dossett, the clergyman? What is that doing here? It's a rent reminder. But why should Holmes be concerned about that? Another letter. This one for a certain Escott. Who could that be? This No, yeah. J. Escott must be a worker in the building. A letter addressed to a clerk of the court. Why in heaven's name has Holmes got that? This letter is addressed to a naval captain. My goodness. No johan no All these osoitteita. carefully hidden envelopes were addressed to Holmes under various identities. The addresses are therefore those of his hiding places. Holmes has never told me about them. I suppose that he goes there regularly and discreetly to pick up his mail. I cannot waste precious time by going to each of these addresses. I must refine my research. Tämä selvä. Mut tutkitaan kumminkin tää This is eka. what Holmes was wearing yesterday. Okei. Holmes has left his tweed suit here. So, he came back to change after he left me in front of Judge Beckett's house, just after the explosion. Aha. Knowing that Scotland Yard is looking for him, he will likely have changed into one of his disguises. I just need to know which one. The best thing to do is proceed by elimination. I will use the wardrobe in the sitting room to reconstruct them. Pitäis mun nyt kerää ne kaikki vaatteet, mitä nähtiin tuolla. Mun pitää varmaan kaikki ne vaatteet käydä läpi. Mä en oo ihan varma. Vissiin joo. Ne on vähän ankeeta. Mä kävin just ne sen takia läpi, että me päästään eroon niistä, että mä ei tarvi niitä. This bust was used to fool Colonel... Jaa. Just näin. Just äsken tein tätä työmaa. Miksi ne pystyy edes tutkia aikaisemmin? No ei voi mitään. Turhaa tässä nyt tavallaan itkeä tätä asiaa, kun... Eipä se auta mihinkään. Olikohan siinä jo kaikki? Ei vaan tossa oli nuo takit noikin. Ja sitten mennään viimettäiksi sinne vaatekaapille, mut... Baines's men have more or less spared my bedroom. How kind of them. Joo, ihan hyvä. Ei repinyt tätä ihan kappaleeksi. Ei täällä oikeastaan ollut mitään. Mä luulen, että meillä on nyt... Hei, tuolla on jotkut kengät. Olinkin väärässä. Ihan varma, että... Mulla oli jo kaikki. I must collect... Ei. I must collect all the pieces of Holmes's... Mitkä tästä puuttuu? Aha. Tässä on ainakin tää näyttää rähjäytyneemmältä. Mitä mun pitää tehdä? Tutkitaan vielä, onko täällä jotain. Katsotaan tuo koira vielä tuolta. Loyal Toby. Holmes would have shown us, wouldn't he?
Ei tää kyllä näytä. Kai siellä on kaikki mitä tarvii. Nyt vaan pitää miettiä se loogisuus tossa. The harpoon that was used to kill black people. Katsotaanpa uudestaan. Siis mitä pitää tehdä? Aa. Noi kuuluu tonne. Siis mä tiedän. I must Mitäköhän mun pitää näistä niinku... Aa. Mitä hittoa? Hei, tossa on tommonen... ankkurin kuva. Court of Justice. Voisiko se olla toi? Sitten mä en ymmärrä, että mistä mä saan nää ikinä yhdistettyä näihin. Tuo on ainakin paskaset nää vaatteet. Mä en oikein tiedä. Siis vähän tää on mitä helvettiä. Laita vaan niinku sinne sopis. Se mä en oikeesti ymmärrä näitä kirjekuoria osuutta tässä. Captain Basil Limehouse. Captain Basil. Venäs hetki. Captain Basil Limehouse. Tää sopii sen kanssa, missä on tää takki. Mistä tietää, mikä näistä on eniten semmonen... Tätä voi niinku pyöritellä. Mikä on niinku enemmän semmonen... venehattu. Koska se toi? Mistä näkee sen, että on venee? Tossa toi vyö. Olisiko ollut tuolla veneen vyö? Mistä tiedät, että on venekengät? Sitten mitä muuta täällä on? Bucks Row, Whitechapel. Reverend. Sitten tää taas on niinku semmonen... Miksi toi vilkkuu? Häh? En mä taju. Tää on semmonen pappisäijä.
Ai niin, mutta kyllä mä sanoin, että noi housut tonne. Joo, toi pappisäjä, mut... Sitten tää on joku ryysyläinen. Ryysyläisen hattu ja ryysyläisen housut. Mikä se voisi olla? The court clerk. Klerkki. Venatkaas. Mä oon kyllä huono tämmöisissä. Mutta on klerkissä meillä joku toimistorotta vai mikä ihme se on? Virkailija. Virkailija. Myyjä, kirjuri. Hei! Oliko se tää? Joo, tää sopisi tän kaa. Put the right name to the right disguise. Kun mulla tulee mieleen, että tässä on tätä mustetta, kun tää on joku kirjaa. Semmonen kirjuri. Ei. Tää oli se virkailija. Kirjuri. Mut kengät voi olla, siis kengistä mä edes niinku... Ja nyt mun pitäis saada niinku... Mikä tää muuten on? Mitäkään mä saisin nää oikeisiin kohtiin? Vähän tää on vaikee. Jos tietäis jotain tämmöisistä kengistä, niin olisi jotain ehkä apua. Mut tää oli... Vähän toi... En mä tiedä yhtään minkälaisiin vaatteisiin ihmiset pukeutuu. Tää on muuten vähän tyhmä pusle. Pitäisikö tää nyt sit tietää jostain? Mistä tän niinku tietäis? Onks täällä jossain tää kirjaa? Arrested and found guilty alone, the accomplice died in prison shortly afterwards under suspicious circumstances, taking Holmes' secret with him to the grave. Bla bla bla. Ei tossakaan oo mitään. Sekä. Meillä on uutta Vähän toi oikeastaan on vähän nihkeä pusle. Tää on oikeasti vähän tämmönen hassu pusle. Siis mä sanoisin, että mä olen kyllä löytänyt ne 3. Siis tää on vastaus tämä. Mutta... Mun pitäisi vielä nää laittaa oikein. Okei. Tehdään niin, mä katon tähän vastauksen. Tää on ihan hölmö pusle. Okei. No mulla on tässä tämmönen... Tää oli siis oikein tää mun. Mut tää tulee tähän. Nää kengät tulee. Noin se oli ensimmäinen. Sitten... No näistä en osaa sanoa. Häh?
En oo ihan varma tosta. Sitten näistä housuistakaan. No niin, saman näköiset. No niin, saman näköiset housut. Nää taitaa mennä just It toisinpäin. seems that something in this disguise is missing, but I'm not sure what it might be. Näin. Näin. There. Noin. Toi oli vähän nihkeä puzzle mun mielestä. Tossa niinku... Perfect. Toi oli Now vähän... I know what Ei Holmes ollut, looks like, ei ollut and mun I know where to search lemppari. for him. Let me take a look at the map. Joo, toi puzzle mua ei haitannut yhtään, että meni noin. Mut me oltiin kumminkin oikeas. Meillä oli kumminkin... Me oltiin keksitty se oikea osoite, mut sit vaan sit vielä noin... Vaatteet jotenkin, en mä tiedä. Siellä se olisi hyvä, jos siinä olisi ollut jotain lisävinkkejä, mutta... Mennään Whitechapel It would Streetille. be better if I took some money before leaving. One can buy a lot of things with notes in Whitechapel. Okei, eli nyt mennään hakemaan massit täältä meidän huoneesta. Täältä. Täällä jossain. Missä helvetis mun rahat on? Venatkas. Siellähän ne. Vitsi kun unohtaa. My money! Someone has emptied my wallet. I always keep a little money in it. The police can't have stolen it. It's impossible. Onhan se Last night I mahdollista. was too tired to think, but now I have to face the truth. Holmes stole my money, like any common low-down scoundrel. Vitsi tää on pettynyt siihen äijään. Me mennään sinne rahattomana. Mut siellä oli se ilmanen soppajakelu. I've got the address of Holmes's hideout. 6 Bucks Row. Bucksrovi 6. Bucksrov 6. Bucksrov, noni täällä. Löydettiin tänne aika nopsakkaa. Well, here it is. The rat Looks like a hole. boarding house. I can't knock on all the doors. Holmes will hear me and escape. As I've the advantage of surprise, I'd better use it. Okei. Nyt meidän pitää olla tässä vähän semmonen Holmes-mainen. Meidän pitää yllättää se. Venäs hetki, olisiko meillä tässä jotain? Tää peli kyllä silleen pelit ole nykäsee, mutta musta tuntuu, että mulla on aina peleissä toi. Mä en tiedä, johtuu varmaan Oh, but I know Koneesta. you with the moustache. I met you back when Jack was catting up all those girls around here. So you've come back to do some slumming. Danny, you are no longer, I mean, you've given up The game? Yes, my dear, I've given it up. Sorry, are ya? I'm the manager of this boarding house now. I rent out rooms. that is exactly why I am here. I'm looking for someone who... He's not here. You don't even know who I'm talking about. Perhaps not, but he's not here anyway. You should understand that my tenants come here for peace and quiet. Quiet and discreet, my hotelis, just like me. And I, Danny the Anvil, 11 times champion of male wrestling in Whitechapel, I guarantee their peace and quiet. I really must insist. It's very important. se on joku miesten painin mestari. One of your clients is ill. You know that I'm a doctor, and that is why I'm here. I'm looking for one of your tenants, a workman. He's Tää oli suffering varmaan from a uskottavin rare form of selitys. tooth loss syndrome, an illness he contracted from the lead steam in the factory where he works. Tooth, what's it? Tooth loss syndrome, a very rare pathology. A path of what? Well, an illness that weakens the gums and causes the teeth to fall out. And you're here to put his teeth back in? No, of course not. May I come in? I must examine him. Fiddlesticks. I haven't seen any of my lodgers ill.
I don't believe ya. You don't understand. Nyt mä yritän His selittää, että se on condition is tarttuva. extremely contagious. I must take him away with me. Yeah. And if he croaks, who'll pay for his room? He owes me for the month, see? So don't give me all that, or else you'll lose your teeth without being ill. Koot meikä menettää hampaa ja mun ei tarvii edes olla niin, kärsiä samasta sairaudesta kuin hänen tyttönsä. Mulla ei ole rahaa. I warn you, if you don't let me in, I will come back with the police. Think about it. You're a grass as well. Cross this door and I'll knock your head off. Then we'll see whose side you're on. Oh shit. I'm one of your fans. Tuo oli ainakin silloin kerran tosi otettu, kun se yksi mies vähän puhui tosta sille kauniiseen sävyyn. Niin katsotaan, käykö tämmönen. Madam, I have found you at last. I'm one of your greatest admirers. Are you having me on or what? I would like to do your portrait. You are so very unique. I would like you to permit me to sketch your portrait. My portrait? What for? Mitäs me keksittäis? To give you immortality. Hei, toi on muuten ihan hyvin sanottu. Tommosella taiteellahan saa kuolemattomuuden. Et kyllä miettikää, että joku Mona Lisa, niin kuinka moni tietää sen ihmisen vaan siitä, että siitä on taulu. What for? But to immortalize the champion that you are, of course. All the great wrestlers are doing it these days. Even Pudding, Nutcracker, Stomping Jenny. Yeah, that's true. If those big cows can have theirs done, why not me? No ne. The right light. The light here isn't good for artwork. Let me see some of your rooms. Perhaps we will find a better light, without disturbing your tenants, of course. Don't worry about that. Most of them are out this time of day. And if they're not happy about it, I'll explain it to them gently, if you see what I mean. I'm sure that they will understand at once. Yeah, come on then. Nonni. Here would be perfect. A splendid place. I've just had a wonderful idea. Why don't I paint your portrait with you wearing your stage costume? What? Yes, I think it would be difficult for me to capture you correctly if you are dressed in your everyday clothes. They are too elegant. Yeah, all right. I'm gonna be great. And it will remind me of the old days. Oh, but I left my costume with a pawnbroker so that I could buy some of that lovely pear-smelling perfume. Yes, I remember. Very well, off you go. While I'm waiting, I shall concentrate and soak up the atmosphere here. All right, but don't touch anything. The bloke that rents this room isn't very easy going. You'll have enough time. The pawnbroker's shop isn't close by. Nonni. Nyt on What aikaa a vähän mess. tutkia. That's Holmes, all right. A sheet of blotting paper. All right. A few files, books about criminal cases. The books Holmes usually reads. Tobacco, and a lot of it. Aha. Tää nyt vaikuttaisi, että Holmes täällä saattaa olla. Analyzing material. Nonni. There is no doubt about it. Everything would suggest that Holmes has been using this hiding place for a long time. Liquid reagents, a large quantity of it, the same as at Baker Street. Holmes uses it for cleaning objects before he analyzes them. A microscope, No niin, eiköhän nää nyt jo... a pipe, and judging by the smell, Holmes has used it recently. Se on jossain täällä se äijä.
Holmes's coat and deerstalker. Dirty water. Holmes must have washed something here. Mitäkäs on pessy? Varmaan oot se työvälineitä. These crystal glasses are magnificent. Aha. Ei muuta kuin fiilisteltiin niitä. A violin. Holmes often plays. It helps him to think. But it's out of tune and the sound is horrible. Holmes must have become annoyed with it. That happens quite often. Mä kellasin, että meidän olisi pitänyt laittaa se vireeseen ja sit olisi avautunut joku salaovi. Each of these scores bears a piece of music by a different composer. Holmes wanted to learn them all. There's Mozart, Beethoven, Paganini. Se on kyllä oikeasti aika monitaituri tuo Holmes. This pot is empty. Mitä toi sanoi sen niin joten kiukkuisesti. This pot is empty. Mitä me sanotaan vihaisesti? Tämä maljakko on tyhjä. Noin se A sanoi. nice plant. I'm surprised that Holmes has taken care of it. I'm discovering new sides to his personality. No joo. Se on kyllä aika hienosti hyvin saanut pidettyä. Apparently, Holmes is packing his suitcase. This suitcase is closed with handcuffs, which in turn are attached to the sofa. Hetki These pieni. handcuffs are extremely solid. Apparently, 150. this suitcase holds something which Holmes believes to be important. I must open it. It could be the chance to find out the truth about his intentions. 150 on These tossa. handcuffs are extreme. Something is missing. Okei, me tarvitaan. Something is. Jotain me tarvitaan. It's impossible to force the suitcase. It's armored. Katsotaan vähän tätä. Oho. Tutkitaan vielä. Ehkä me löydetään jotain. Jolla me saadaan jotain työstöä tehtyä tohon. Something is missing. Mutta mitä? Mitä ihmettä puuttuu? These handcuffs are extremely solid. You need a code as well as a key to open them. Something. Miksi se on noin niinku... Jotain tossa puuttuu. Mä en nyt keksi. En keksi. Ja mullahan ei oo inventorissa mitään. Holmes. Hei, tehdäänpä tämmönen kuvakulma. Tää. Tuolla on joku piilotettu malja tai tommonen. Petrimalja. Mikä on petrimalja? Mulla tuli mieleen yhtäkkiä sana petrimalja. Dirty water. Mitäs hän on pessyt siellä? A sheet of blood. Kähtäs pois puuttuu. Hei tossa.
Holmes must have smoked his pipe while reading the newspaper. A pipe? And judging by the smell, Holmes has used it recently. Ahaa. Joo. Tin. Eikä tin. No ei kai. En mä osaa lukea nuotteja. Mä oon kyllä monesti miettinyt, että tekis mieli opetella. As for the newspaper, it's only one page, with a curious article containing musical notes. This is what Holmes was reading without any doubt. Why? What do these notes mean? Even if the notes on the page are simple, this untuned violin isn't going to help me reproduce them. Hetki pieni. I know everything. I know what I have to do. Game 2-4. Okei, se on silleen niinku, että 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Onko se sillä tön. Mitä tää on? Okei. Mun pitäis varmaan... Even if the notes on the page are simple, this untuned violin... Okei. Toi ei auta. These handcuffs are extremely solid. You need a code as well as a key to open them. Something... Okei. Tässä ei saa. These handcuffs are... Some... Okei, meidän pitää keksittää... Each of these... Mikä mä saan sen sitten? He täällä on. These crystal glasses might help me reproduce the notes in the newspaper. Se I tosissas. know that music. It's Beethoven's Fifth Symphony. No noihan mä se soitinkin. Okei, mitäs mä siitä sain? Mut se mun sikari hävisi. Jos mä soitan se tuolla viululla. A violin. Holmes often plays. It helps him to think. But it's out of... Okei. Täällä voi olla nyt, että osa niistä tavaroista, mitä ennen pystyi painaa, niin nyt pystyy painaa. Meidän pitää aina tutkia nämä kaikki hotspotit uudestaan. Niin kuin nyt nää. I found the score corresponding to Beethoven's Fifth Symphony. There is a strange stain on it. I must examine this stain more closely. Aika niin erikoista. Okei, mennään tutkimaan tätä. Täällä oli tämä. Something is... No niin. This stain hides an inscription. It wasn't there by any accident. I need a reagent for cleaning the stain. Liquid reagents, a large quantity of it, the same as at Baker Street. Holmes uses it for cleaning objects before he analyzes them. Okei. I need a this Häh? Häh?
Kokeillaanpas näin. This stain hides an inscription. It wasn't there by any accident. I need a reagent for cleaning the stain. Hei! Tuli joku teksti. This reagent is too strong. I'm afraid it will eat the paper away at the same time as the stain. I'll have to dilute it with water. Okei. Ton takia on hyvä. Oho. Lukee kaikki. Good. En siis Reagent is tarkoituksella. weak now. Earth. Holmes must have washed his hands here. Therefore, he must have been searching in the soil. In this flat. But where? Okei. Laitetaan me nyt tuolla. There's soil here. Let's do the same as Holmes. Search. Se on jotain piilotellut tänne. Noni. Key. Me löydettiin ekalla. Eipä se nyt ollut niin vaikeasti. Mennään nyt tää tutkimaan. Meillä on nyt sitä vähän kevyempää seosta. I'll have to clean all this up now. I need something. Mitä se tarvii tähän vielä? Käydään tuo avain heittää tonne. Vokaa tähän laittaa nyt avaimen. Excellent. I've found the key to the handcuffs. These handcuffs are extremely solid. Something is missing. These. Aha. Oho. Se nyt jääkö siihen. Meidän pitäis vielä tää. Ei tossa oli jotain. Ei. Tämä. I need something. Mitä meidän pitäis täältä etsiä? Jotain. Mä en keksi niinku mitä. Mä yritetään katsoa, että näkyykö tässä jotain erilaista. Periaatteessa mä voin vaan rämpyttääkin. Toiseksi sinä kyllä sanoit, että se tarvii jotain. Analyzing material. Mitä? Voisiko siellä hiekassa olla lisää? Ja sinne ei enää pääse. Vähän kävi tuuri, että löydettiin ekalla. Muutenhan tässä ei hirveän hyvää tuuri jos sit käynytkään. These handcuffs are extremely solid. You need a code as well as a key to open them. Something is missing. Something is missing. Something is missing. Mikä meiltä puuttuu? Miten me saadaan tää? These handcuffs are extremely solid.
Miksi se on niin jumissa se? Oho. Tämä puuttuu tästä. Something is missing. Voiko sitä liikuttaa minnekään suuntaan? I need something. Voiko tota mennä mitenkään? Jotain mulla nyt jää missaamatta. Täällä. A sheet of blotting paper. A number. Aha. A number. A number. 359. Aika erikoinen. En ois kyllä niinku ihan vahingossa keksin, mutta en ois todellisuudessa tommoista kikkaa keksinytkään. These handcuffs are extremely solid. 3, 5, Open. 9. Noni. A train ticket for the London suburbs. For tonight. But if Holmes wishes to escape, surely he would travel further than that. Nyt se nainen tulee. Ei. It's a Holmes. Ah, there you are. I've got you. Hey, what do you want? That's enough. Take off that disguise. What disguise? I beg your pardon, young man. Se on In a toi. moment, madam. Stop Se on playing toi around. madam. I've seen through you. You're going to have to give me some straight answers now. I don't know who you are or what you want, but leave me alone now! I think you are mistaken, young man. Your ridiculous accent and your filthy clothes don't fool me, Holmes. And what on earth have you been eating? Your breath could kill an ox at 10 paces. Right, that's it! You're gonna get a thrashing of your life! Calm down, Mr. Hooper. I think that this young man may have mistaken you for somebody else. He obviously does not have a good memory for faces. On the contrary, madam, everything is crystal clear to me. Really? Well, in that case, follow me, young man. I want to show you something. What? But, madam, please, what are you... Calm down, Watson. It's me. Mä arvasin. Holmes? You were almost brilliant, Watson, but once again, your last step was too wide. Take comfort in the fact that your finding this address was admirable enough. Why are you out here if it's not for hiding from Scotland Yard? I demand an explanation. Jotenkin You are hauska. in no position to Tulee know mieleen se anything. leffassa se I Mrs. found you once, Holmes. Dubfire. You can be certain that if you Mikä give se me nyt the on? slip, I'll do it again. And next time, I'll return with Baines and his men. I have absolutely no intention of leaving. Truly? So what does this train ticket mean? It's a ticket for this evening. You managed to open my suitcase? Enough of your lies, Holmes. As a matter of fact, Holmes then on yes, aika I'm vaikuttunut. leaving tonight. We are leaving tonight. I'm not going to let you vanish again. Very well. Follow me if you so wish. But I should warn you that there is little chance of us both coming back alive. I won't leave you for a second. And I accept the risk. What an exhausting journey. I didn't even have time to collect my medical bag. And you haven't said a word for hours. I have been thinking. What is this place? A mill. I can see that. But what are we going to do here? It'll be more interesting to see what you are going to do. I won't bend to your will anymore, Holmes. You have gone too far. Shh, Watson, not so loud. Why? Does somebody live here? Yes, 3 men. Take out your revolver and try to keep them below while I search upstairs. Are they dangerous? They would kill us if they could. I'm going up there.
Take care of them and make sure that they do not leave the ground floor. Aha. Okei. Holmes! Kumpaakohan me nyt sit pelataan? Varmaan Holmesia. Mennäänkö me oikeasti selvittää tää? Oho. Siis mitä? Mitä ihmettä? Vodka. There's only a drop left. Meikä heti The ryöstämässä näitä. Times. It's a London newspaper. A large, strong paintbrush. Mä nyt kerään valmiiksi näitä. A medicine cabinet. Oho. This chest is very heavy and locked shut via a keypad. Without the combination, it will be impossible to open it. I need to find some information. These inscriptions will help to find the right combination. Mitä tää niinku meinaa siis? I need to find some information. These inscriptions will help to find the right combination. Se on niinku isompi kuin 3, pienempi kuin 3. I need to find. I need to. I need to. I need to. I need to. I need. Huh? These. That's of no use. That's of no use. That's of no. Mitäköhän mä teen täällä? Meidän pitää varmaan etsiä vähän lisää työkaluja. En mä usko, että ne tosta lähtee. This axle links the wheel and the grindstone, which must be in the attic. Select the characters, open the game and press. One of the 2 cogs which ensure the connection between the wheel and the axle going to the attic is missing. Mikäs tässä on? A gear. Meidän pitäis varmaan tähän nyt laittaa tommonen geari. This axle links the wheel and the grindstone, which must be in the attic. Ja meidän pitäis varmaan mennä sinne attikin. Hei! The right button on your mouse. Niin minne mun piti mennä? Mä pystyn tehdä ton. Ничего не понимаю. Ah, you're deaf. This man is seriously injured, and the wound is infected. Okei, tähänpä niin, että... Aika ja erikoista. This chest is strange. Its decoration would indicate that its origin was in show business. Taisi ollut hyvä, jos tässä pelissä olisi alusta asti ollut sitä, että olisi pitänyt niinku vähän 2 osaa tehdä asioita. A magician's costume. Ideal for a magic trick. No onhan toi ideaali aika moneen muuhunkin juttuun. Poor bird. Who knows what has happened to his master?
Häh? Poor bird. Mitä on tapahtunut hänen mestarille? Mitä? Nothing interesting. Magician's equipment. Perhaps we will find something useful here. Nothing interesting. Silti se... me ei oteta mitään siltä vai? Se vaan näyttää mitä sieltä löytyy, mut... Tossa on A jotain. good luck charm. Kaiken näköistä löytyy. Kainaloista löytyy kolikko. Siellä on vieläkin jotain täällä. Rotate. What was Mr. Ferguson doing here? This mill is hardly the ideal place to hold magic shows. Dear friend and Golleague, I'm writing to inform you that my absence will be longer than anticipated. My host, Mr. Tromari, who you have already met, has offered me a series of shows at a tempting price. This man is truly charming. Do you remember his insistence and wanting to buy us out? Well, in spite of your obstinate refusal, he holds no grudge against us. This Mr. Tromari, who tells me that he is of Italian descent, has a great passion for the circus and quality spectacles. I shall therefore be leaving shortly for a tour of the country and expect not to return for several months. I will send you a postcard from Glasgow, our first stop. Okei, se ei ole nyt... Key, a useful item to help Se on the magician play lomailemassa. the king of escape. Selvä. Accessories for a magic show. Taikasauva. Eikö täällä ole mitään muuta? Hei! Here is a fine range of Kuuluttaa ääni. suits. Most of them are uniforms, but judging by their quality, I would say that they are disguises. I can call Watson if I need him. Tää on pistettiin äsken This pyöriin. millstone seems to be in good condition. Ei vaan tää me pistettiin pyöriin. Täältä puuttuu osa. There should be a cog here. Meillä ei oo semmoista vielä. There should be a cog. Tutkitaan. Ja me löydetä kogi. Gog. Cool Old These Games. boards crack under my weight. Interesting. Hei, tohon me tarvitaan jotain tohon koukkuun. Vai? These boards. I have broken my knife. Oot tosissas? Puukko hajos. Okei. Tullaan tänne isomman työkalun kohta. These bags are old and half empty. Nothing interesting. Mä ajattelin, että mä olisin tohon koukkuun laittanut jotain painavaa ja tiputtanut alas. I need something. A cog. I need. No. Tää on kyllä vähän tää kontrollointi vähän. Sacks of flour, moldy and half eaten by rats. Täällä on joku kannu. Petrol for the lamps. A strong rope made of hemp. Good quality. Aha. All the lamps are out of order. Okei, saadaanko me nyt tätä? Ei.
Täälläkin on jotain. These bags are old and half empty. Nothing interesting. Mistä narua voi tästä tarvii? Tässä on This jotain. wall sounds hollow. This wall does not seem to be very solid. It is not made of brick. That is just a coating. Selvä. This wall sound... Tuohon me tarvitaan joku kovempi työkalu. Joko jolla lyö. Ja mulla on vaan toi naru. There should be a cog. Oho. Tosta ei nyt mitään apua. Se kogi oli täällä alla. I need something. Mihinkään nuo avaimet vois olla? I can call Watson if I need him. No. Mennään katsomaan, mä en edes tajut tätä ovea täällä. Tää on ovia, mä en edes tajunnut tätä. Strange. This opening has been boarded up, but I'm sure that I didn't see it in the attic. Watson seems to be in control of the situation. Excellent. Hyvä Watson. Meikä vaan lähti. Hei, mutta täällä on lukko. A tool shed. Menis me avaisiin? Meni. No hyvä, että tultiin tänne pyöriin. That could be useful. Tuolla voidaan avata se seinä. Tai sitten rikkoa ne pussit, mitkä on sen kogin päällä. The blade. The blade of this spade seems very solid. The blade of this... The blade... Tää ihmettä. Hei, tohon pitää tuoda jotain, joka aiheuttaa jotain. Sitä me käytetään myöhemmin. Lähdetään takas ylös. Tää on hauska, tää maailma on tämmönen aika laaja. Kokeillaan tähän sitä, jos sais täällä lyötyä. Okei, toi ei käy tohon, mutta kokeillaan nyt sitten tätä, jos saatais nää puhkastua tällä. The flour is spread out over the floor. The sack is empty. Very good. Niin, plus sieltä tulee joku kirje. The flour is spread out over the floor. Sieltäkin The tuli sack jotain. is empty. Very good. Henry Ferguson. Description: 51 years old, dark brown eyes, black hair, grey at the temples. About meikän mittainen. 12.5 stone. Family situation: widower with a son of 11. Aha, 11 lasta. Niin mä ymmärsin. Eihän. Sori. Se olikin... Vai tarttaako se... Se lapsi 11-vuotias? Vissiin. Ja se on niinku tommonen widow, siis tämmönen leski. Professional under officer of the Royal Navy, retired 5 years ago. Current activity: stallkeeper, magician. Place and date of stay. Code B11 Sector 5. As depart to be decided according to cooperation. Obtain a legal act of transfer by any means.
An information card. Interesting. No, oli kyllä. Onks täällä jotkut passit vai mitkä täällä on? Joo. The present document guarantees the safety and freedom of movement inside and across the border within the jurisdiction of this government. The aforementioned document is valid throughout the territory. Safe conducts in case of crisis. Passports for high-ranking civil servants. None of them with names on them, obviously. A cog. No niin. Mutta kai noista tosi hyötyä noista tiedoista sitten siinä rikosten selvittämisessä. Dark trade. There should be a cog here. Perfect. Ai me saatiin vasta yksi kogi tänne. Dark traces. It must be blood. Someone was tied to the millstone's axle. They must have remained there for a long time. Mielenkiintoista. Miten mä en oo sitä aikaisemmin tajunnut. Klikata. There should be a... Missäs me saadaan nyt gogi tonne? Se on varmaan tuolla seinän toisella puolella. Pystyttäisikö me tällä nyt vääntää? Hei. No, it is No. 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 Häh? No. These boards have been... These... Mä en nyt tajua. No. Nyt on kuulostaa siltä, että täällä ei edes oo meille mitään tärkeetä. No, tutkitaan nyt vielä. Tehdäänpä niin, että otetaan toi... I don't know what's going on up there, but this flower has given me an idea. Aha. Mitäs me keksittiin? Häh? 3 buttons, greasier than the others, hold the flower. 2, 3, 6. Mechanical time switches, rolls of fuse wire. Mitäs me sillä keksitään? Siellä seinää. Pystyisikö me... I wonder what Holmes is doing. Ei tässä oikeastaan mitään muuta enää. Häh? Mikä se näki se? Se on lattia hajonnut. Sitten kun mä pääsin tonne. This poor man is mute. Totam? This poor devil has lost his sight. Stop playing games. You were reading the Times. You understand me perfectly well. So, you found us. What do they want, Alieco? Have you come to finish off your sordid work? I don't know what you're talking about. You don't even know why you're here, do you? You're just a pawn who serves and obeys. And you, why are you here? To escape from the enemies of freedom. My
brothers and I are at war. Against whom? Against order, liberticides, the ruling classes, and those who exploit the people. Against the torturers responsible for our misfortunes. Against you and others like you. I'm not at war against anyone. Then why are you pointing your gun at us? Get out! I cannot. That's what I mean. You're nothing but a pawn. We've nothing more to say to you. Mitä toi tiesi, että mä Don't tähtäisin move aseella? from here. I found the timer belonging to an explosive device. You are terrorists, aren't you? The oppressive forces won't agree to civilized discussion. Propaganda by the deed. The only thing they hear. You are murderers. We are first and foremost free men. Freed from the moralistic constraints of a system that exploits everyone. Contrary to you, a poor little sheep, lost without his flock. Diego, tell him that we won't go back there. My brother speaks with the wisdom of a free man. If you come here to kill us, do so, but we will never follow you. We were fooled once. There won't be a second time. You are mistaken about me. I'm not a killer. Then you are even more of a fool than I thought. You don't even know why you are here. I pity you. You are even blinder than me. Are you responsible for blowing up a judge's house in London? Justice and its representatives are the double dealers in this country. Judge Beckett was one of the cogs. Thank God that it wasn't. We made the bomb, but we weren't the ones who put it into place. The one who ordered it placed it himself. Who? Ja nie mogu больше такую боль. Let us look at my brother's wounds. He's suffering. No, don't move. I am a doctor. I'll do it. If only I had time to bring my medical bag. Take this key. It opens the medicine cupboard. If you really are a doctor, you can help my brother. Noni. Hydrogen peroxide, commonly known as bleach. There's not much left. This will be useful. Ei taida olla muut. I am not saying anything. Mitäs mä nyt käytän sitä? No. No, that's unsuitable for treating these wounds. Venäs hetki. I wonder what Holmes is doing. Mä luulen, että me oltais voitu mennä sillä... This poor man. We've got nothing to... Mitä tää puuttuis tästä vielä jotain? Jotain mun pitää vielä tehdä. Oi vitsi, mä tänään näin yhden mun friendi, tuli mieleen, mulla tuli äsken nyt viesti. Mä näin yhden friendi ja... No joo, ehkä toi on vähän henkilökohtaisesti, ehkä mä en sanokaan. Ei mitään, en mä jaksa nyt viitti jaella kaikkea mun tietoja maailmalle. Ja siis kun toi ei liity pelkästään muhun, niin... Mitä mun pitää tehdä? Mä nyt laitan tolle... Mä menen tonne... No tota en usko, että me tosta otetaan. Noni. Kun siinä oli vähän vodkaa jäljellä. These bandages should halt the infection. Thank you. The person who ordered the bomb, who is he? You are not part of his organization? What organization? The one he leads. The one that is responsible for the state we are in. The one that tortured us. Why were you tortured? So that we should keep quiet. I understand. The head of a criminal organization ordered an explosive device, which he then placed at Judge Beckett's house. Once the attack came off,
He had you tortured to ensure that you wouldn't talk. Yes. And why Judge Beckett? He was in possession of certain evidence against him. But who, for the love of God? Giving you his name would be signing our death warrant. Aha. Eli parempi vaan, että ne ei kerro meille mitään, koska mä en halua olla vastuussa noitten kuolemasta. Okei, nyt saatiin info. Okei, nyt laitetaan tää jäbä menee tonne, tai siis vaihdetaan hahmo. Edelleen mä oon kyllä ihan pihalla siitä, kun tää mua kyllä vähän kiinnostaa. Venäs. Toi seinä. Hei, tuolla ylhäällä on jotain. This piece of iron juts out from the wall. This wall sound... This wall. This wall. This piece of iron... Käydäs ulkoon nopea. Strange. Täällä oli ainakin tää, pystyykö täällä? Hei, ropea, pystyisikö leikata? The blade of this spade. Tää on kyllä hassu kohta. The blade of this spade seems very solid. The blade. The blade. Hei, pitäisikö vähän keppi etsiä tästä pihalta? Venatkaas. It is not. Nyt ei aika liittyy noitten bileisiin. Täällä on ainakin puu. Ei täälläkään kyllä näy mitään. Mitä mulla nyt ei missaa? Tässä. That could be used as a weapon in a necessity. Okei, nyt mä sain keppi. Nyt jos mä tungen sen tohon, teen tästä lapio. Ja sit toi pitäis ruuvaa kiinni. No, I can't. Perfect. Perfect. Toi mulla on hyvin. Tää meni täydellisesti. Nyt me voidaan mennä varmaan hakkaa se seinä pois paikalta. Tai sit toi lattia. Aika rennosti vaan laittaa tota, ei se silleen niinku... Mä oisin ainakin ihan täysiä hakannut, The false wall's framework is held in place by an iron bar across it. No, I can't do... There. The rope is in place. What? Mun pitää laittaa tää tonnekin varmaan. Mä menen vielä kokeilemaan tätä.
course, a secret hiding place which contains a real arsenal. No kun on joku A minigani täällä. Gatling machine gun, a real war weapon. Aika erikoista. New pistols. Boxes of weapons. This chain is several yards long. Aika ketterästi se otti sen vaan tosta. There should be a cog here. Perfect. Ha! The second cog is missing. Perhaps it is somewhere on the ground floor. Niin joo. Me tarvitaan enää toi, niin sit se rupeaa pyörittää tota. Okei, katsotaan nyt toi meidän... Tämä herra. Mut venatkaa, mun on pakko toi yksi viesti nopea katsoa. Joo, frendi vaan kysyi, että halusiks mä osallistua johonkin arpajaisiin, että mä saan sit 20. Jos mä osallistun siihen. Mut sitten se ei vissiin maksa mulle mitään. Mut sitten sit arpaisissa voi voittaa vielä 500. En mä oikein tajua mikä juttu tää. Jossain täällä ykköskerroksessa olisi se kogi. We've got nothing to... Aha. Pääsisikö niitten ohi? This poor... No. Hemmetti. Missä täällä voisi olla niinku... Meillä ei ole mitään tavaroitakaan enää. Täällä on tämmönen broom. There's no... Jotain hämmentävää nyt. Mulla menee ihan... Mä käyn nopea tossa. Joo, mä otan ton Holmesin, koska tuolta mä en... Missä toi kogi vois olla? Ei oo kyllä täällä. Toi seinän takaa vasta paljastuu sitten myöhemmin. Täällä nyt ei ollut mitään. Here is a fine range of suits. Käy nopeasti tuolla pihalla. Täältä mä löysin viimeiskin sen harjan. Mä en ollut sitä nähnyt aikaisemmin. Ei kyllä niinku... On kyllä vaikea. On kyllä erittäin vaikea. Hetki pieni. Venatkaas, mulla on nyt vähän hankaluuksia. Noni, joo. Mä en ymmärrä. Ja kun multa jäisi jotain niinku tajuumatta.
Hei. Watson seems to be in control of the situation. Excellent. Ei. Pysyisköhän? Noi. Watson! Watson! Have you almost finished? I need to get the millstone working again, but it seems there is a gear missing from the mechanism. Pystyisikö I mä look nyt on antaa the sille ground floor. työkaluja? Perhaps it's down there. Yes, be quick. We shouldn't hang around here. All I can do now is wait for Watson. Aha. I wonder what Holmes is... Mä en nyt oikein ymmärtänytkään sittenkään. I wonder what Holmes is doing at this moment. This axle links the... Does either one of you know where the missing cogs are? Well, I think there's one under the wood pile near the fireplace. Aha. Tuolla. A gear? I must warn. Just ja. Oho. I need... Venatkaas. There. Olipas. Thank you, Watson. Olipas hankala. Tai sillä vähän outo. Mutta nyt tulee viestejä. Nyt pommitellaan meikäläistä. Vaikea tos. No yritän keskittyä. What was that noise? Joo, mä revin vaan seinä irti. Oho. Let us see what this wall is hiding. No me nähtiin jo. Se on ruumismies. A body. I knew it. The magician was walled up here. Onko se joku I have osoite? everything I need. Now it is time to destroy this place. Jossain välissä osoitelaput jotkut sen kaltaiset oli vähän ton näköisiä. Joo, näkemiin. Lähdetään Watson menee. It would be better not to go down there. Lähdetään menee. Siis mitä mun pitää tehdä? Mitä se venatkaas hetki? Sitten kun mä en äsken ihan keskittynyt, mitä se sanoi. Tässä ei ihan kaikki mee niinku Strömsös. Kokeillaan nyt, että jos mä otan ton. Pitäis me mennä sitä yläkautta sinne alas. Eikö me saatu käyttää tota alaovea? Stop it. Ei kai sitten. Mitä se sanokaa siinä? Mulla meni... No se sai sen lapua, niin katsotaan mitä siinä lukee. Mitä se sanokaa? Pitäis me... No tässä on nyt... Perfect. Nyt sytytetään tää mesta. What's that smell? I can smell oil. Vitsi kun mä en kuunnellut siinä. Mulla on nyt vähän... Mun pitää... Holmes, what are you doing Pitää up pieni there? breikki kohta. No, I'm not staying nor am here. I. Help me out of Stop. here. Don't move. You think you can stop us? Sherlock Holmes is a dangerous man. I'm not hanging around here waiting to be killed by him.
Don't be ridiculous. What are you talking about? You don't know what he's capable of. Whatever are you doing, Doctor? Give me that gun. Where is Mr. Holmes? You had better remain here for the moment. No kyllä no Holmesin Am I under tekoset on arrest? kyllä vähän niinku outoja. Come in, Inspector. My wife did enjoy reading that last story of yours in the Strand, Doctor. That was a proper adventure. Do you think you might write about this case someday? I'd like to see it. Oh, well now, I don't know. But that is very gratifying, and I'm glad to hear that your wife enjoys my writing, Constable. My goodness, what on earth was that? Häh? Mitä ihmettä toi Holmes nyt säätää? Inspector Baines is dead. Vai oliks Inspector Baines rikollinen? The watermill is burning! Vähän tuntuu tyhmältä, että mä oon tässä niinku pelannut. Mitä hittoa? Onks mä joku paholainen? Holmes has managed to escape from the police. He manipulated me from start to finish. And to think that I played an indirect part in his crimes. Erikoista. Erittäin erikoista. Mä joudun nyt lopettelemaan, niin kahtellaan. Moro moro.